Hyvää päivää. Olen toimittaja Elisa Marjamaa. Olemme täällä toimittaja Veli Marttisen kanssa keskustelemassa liikenteestä. Päivää. Olen liikennetoimittaja Veli Marttinen. Tervetuloa seuraamme. Aiheenamme on tällä kertaa autojen koeajot. Toimittaja Marttinen kertoo, mihin asioihin koeajoissa kiinnitetään huomiota ja mistä ominaisuuksista auto saa pluspisteitä. Niin, ja mistä saa miinuspisteitä. Emmehän me pelkästään kehu autoja. Aivan niin. Mutta nyt asiaan. Otetaan käsiteltäväksi ensimmäinen internetistä löytyvä koeajo. Sen on tehnyt Helsingin Sanomien toimitus. Tässä on tutustumisajossa Peugeot 207. Voisitko poimia joitakin asioita, joita autosta kerrotaan? Hetkinen. Katsotaanpas. Ensimmäisenä täällä mainitaan komea ulkonäkö. Takapenkin tilat eivät saa kiitosta. Ahdasta on. Mitä sanotaan ajo-ominaisuuksista? Tämä asia kiinnostaa aina liikennetoimittajaa. Ajo-ominaisuuksia kehutaan. Auton ajettavuus on nautittava. Kaarreominaisuudet ovat hyvät. Kerro lisää. Täällä sanotaan näin. Mutkaisilla pikkuteillä 207 tarjoaa maukkaan ajoelämyksen. Kaarreominaisuudet ovat nautittavat. Entä muuta? Hieno ajettavuus ansaitsisi sähäkämmän moottorin. Eikö autossa riitä teho? Niin täällä vihjataan. Toimittaja kirjoittaa näin. Ohitukset ja moottoritielle tulo vaativat koneen kiljuttamista. 3 saadaan nippa-nappa riittävä ohituskiihtyvyys. Tiukan tullin 2 voi rykäistä 90. Ahaa. Auto siis tarvitsisi tehokkaamman moottorin. Sanotaanko polttoaineen kulutuksesta mitään? Täällä lukee, että rankan testilenkin keskikulutus nousi reiluun 7,5 litraan 100. Kerrotko vähän auton teknisiä tietoja? Löytyykö sieltä? Täällä kerrotaan, että auton teho on 65 kilowattia tai vanhanaikaisemmin ilmaistuna 88 hevosvoimaa. Huippunopeus on 180 kilometriä tunnissa. Kiihtyvyys 0–100 on 12,7 sekuntia. Näitä tietojahan sinä halusit. Niin halusin. Kuulostaa todella alitehoiselta. Kerrotko vielä paljonko auto painaa? Omamassa on 1224 kiloa. Lasketaanpas. Se tekee noin 72 hevosvoimaa 1000 kiloa kohti. Eikö se riitä? No, ehkä se juuri riittää. Mutta kuten koeajoselostuksesta luitte, moottoria joutuu kiljuttamaan. Missä sitä joutuu kiljuttamaan? Ohituksissa ja moottoritielle tultaessa. Niinhän siinä sanottiin. Ei kai koeajoselostuksessa vain vihjailla, että autolla on ajettu ylinopeutta. Vai mistä asioista maukas ajoelämys koostuu? Moottorin kiljuttamisesta ja tiukan tullen 92 rykäisystäkö? Et taida ymmärtää autotoimittajien käyttämää kieltä. Maukkaalla ajoelämyksellä tarkoitetaan tietenkin nautittavia kaarreominaisuuksia. Mitä niillä tarkoitetaan? Sitä, että auto menee kaarteissa vaivattomasti, ja sitä on helppo ohjata. Tällöin ajamisesta nauttii. Eivätkö kaikki autot sitten mene? Jotkut menevät paremmin, jotkut huonommin. Ja tämä ero ratkaisee, annetaanko autolle plussaa hyvistä kaarreominaisuuksista. Ymmärtäisin tämän, jos autolla ajettaisiin kilparadalla niin kuin formula-autoilla. Kun pitää päästä kierros mahdollisimman nopeasti läpi, on tietenkin tärkeää, että kaarteet voi ajaa mahdollisimman kovaa, eli autossa on hyvät kaarreominaisuudet. Mutta mitä ihmeen tekemistä tällä on tavallisten autojen ja tavallisten maanteiden kanssa? Mutkaisella maantiellä on yleensä 80 kilometrin tuntinopeusrajoitus. Se on tarkoituksella säädetty niin alhaiseksi, että autot voivat ajaa mutkat läpi turvallisesti, vaikka niissä ei olisikaan kilpa-auton kaarreominaisuuksia. Miksi te toimittajat annatte plussaa ominaisuuksista, jotka tulevat esiin vain kilparadalla ja sielläkin ainoastaan äärimmäisissä nopeuksissa? Missä te edes kokeilette näitä kaarreominaisuuksianne ja nautittavia ajettavuuksianne? Onko teillä jokin kilparata vai ajatteko tavallisella maantiellä ylinopeutta? Se, että arvostatte ohituskiihtyvyyttä, viittaa tähän suuntaan. Esitit niin paljon asiantuntemattomia väitteitä,
että niihin on vaikea vastata. Sanon vain lyhyesti, että hyvät kaarreominaisuudet huomaa jo alhaisissa nopeuksissa. Jos joku ei huomaa niitä, se johtuu vain siitä, että hän ei tunne muiden autojen kaarreominaisuuksia eikä siten pysty vertaamaan ominaisuuksia keskenään. Jos ei ole mitään vertailukohtaa, ei tietenkään voi sanoa, onko jokin asia hyvä vai huono, tai onko se parempi vai huonompi kuin joku muu. Mitä taas tulee tuohon ohituskiihtyvyyteen, niin se on turvallisuustekijä eikä liity mitenkään ylinopeuteen. Autotestissä mainittiin, että autolla voi rykäistä tiukassa paikassa 90 nopeuteen. Mitä sitten? Kyseessä oli sitä paitsi tutustumisajo eikä autotesti. Tällaisissa asioissa kannattaa olla tarkkana, ettei mene uskottavuus varsinkin jos arvostelee liikennetoimittajia. No ollaan sitten tarkkana. Jos 2 voi rykäistä 90, kuinka kovaan nopeuteen 3 voi rykäistä? En muuten pidä tästä sanasta. No puhutaan sitten kiihdyttämisestä. Arvioisin, että 3 voi kiihdyttää 120 kilometrin tuntinopeuteen. Miksi kysyt? Koeajoselostuksessa sanotaan, että 3 riittää nippa-nappa ohituksiin. Eikö toimittaja tule vahingossa paljastaneeksi, että hän ajaa ylinopeutta, kun hän ohittaa?